Okei, eli tähtipäivä -306822.9 pyöristettynä. Ensimmäiset äänitykset, kunnolliset äänitykset takaa, ei olla vielä soundeihin ihan tyytyväisiä. Mitä mieltä Matti on soundeista? En ole ihan tyytyväinen vielä. Matti ei ole ihan tyytyväinen. Mut meillä on ollut ihan hauskaa, eikö meillä ollut ihan hauskaa? Onko sulla hauskuudesta tätä kommentteja? On ollut ihan hauskaa.